Piti. Mitähän mä niille antaisin? Kurva. Ja idiootit. Joukkueensa nimi siis ei minun keksimä. Idiootit saa 2 tatsahupparia. Ja myös tuolta tiskiltä karhuohuet. Kiitos. Teille kiitoksia. Osallistumasta. Kaasi päälle. Täällä lasketaan. Antti katsotaan. Tää retisee tää mikki. Kolmansiksi, eli lähes viimeisiksi. Toiseksi viimeiseksi. Miten sen nyt? Sanokaan, Kari. Nätisti. Ei sää mehän voitettiin. Nätisti. Tuli Tampere. Team Tampere. Team Pape. Mitähän mä teille nyt keksis? Pape. Pää Tampere! Kolme päivää tunnattu kelkkaa tuolla. On ollut hotellin ylösrinteitä, omistajia takana siinä, että ollaan rakennettu alusta kuntoa. Ja valitettavasti nyt ei päästy niinku tuomaripeliä. Tuomari oli väärä. Saatte tämmösiä patteripanosvöitä tulevat. Joo, ihan mahtava. Saatte pistää ne päälle. Mä en Jamesonin kaatoalusta. Kasperin prikka ja karhu teepaita ja siihen pastislaseja tai siis semmonen pieni kimppo ja Jamesonin tämmönen ihana myös tarjoti ja sen lisäksi kalja ja pastis. Oi. Onko hyvä? Ei ne ois ikinä ollut. Äänti, kuulikkaa. Kalja ja pastis. On the house. Mä en tiedä mitä kaikkea baarimme tarjoaa tästä kisasta. Toiseksi tässä tiukassa kisassa tuli Kanki! Team Kanki, Aki ja Teo, ne on kyllä niin Kankia. Ja mitähän ne Aki ja Teolle täältä keksitään. Pari tatsahupparia. Teo. Ei. Ota pari tatsahupparia. Sen lisäksi Renault konjakkilla siellä. Kannet noihin äskeisiin tarjottimiin. Ja Jamesonin juomakohdalla. Haluatko vielä jotain? Mä oon ajattisen kalja. Ahtisen kalja. Aki saa nää. Siis kyseessä on voittajajoukkue, Bar Kaapit, oma joukkue, hipit ylös, hipit edustaa. Hyvä hipit! Hipit on ylivoimaa. Tampere! Ikuni! Mitä Baarkaapin hipit haluaa vaan täältä? Teillä on kaikki teillä on täyttä karhua kippi. Karhua teepaita. Kiitos. Laseja. Kiitos. Lisää jallulaseja. Pastislukeja, kaikkia. Ja karhu ja pastis. No niin, kummalle. Ottakaa kilpailijat karhut ja pastikset, paitsi viimeiset saivat vaan karhu. Andy, tarjoaa.